Luen Timo Koiviston prosessiin kuulustelemas. Mä sanoi Fannille, että käyräs mekin pirruuttas prosessiin kuulustelemas. Fanni kysyi, mitä mä oikein jaakaa. Mä klaarasin, että mennään valtuustoistuntoon. Sin saa muukin kahjamen konnei vaan ruppee rymylöimään. Nähtä sama kuin fiini kaupunkitaloo sisältä. Fanni meinas, ettei sin passaa vantrat, mis reeras vaa. Pitäis kläädät itses pyhäroikkeihin. Mä sanoi, ol vai, ei ne kaikki valtuutetukkaa kovi hääveislumpuis kulje. Siellä on prehjaleit, ko kletkuttelee housut prutkullas ja fläkkisis pluuseis. No, me ryykättiin valtuustosali tampuuriin. Valtuutetut oli just kaffeel. Mä syynäsin, mitä kaffeen kanssa serveerattiin ja knyffäsi Fannii kylkeen. Ei lainkaan kohompii voileivä plenaleit ja vielä friskisti nisust. Mä sanoin Fannille, että arvaas ketä opistoo vannut rahtamentit. Fanni hoksas heti, että tietty me veronmaksajat. Sit aljettiin. Me istuttiin Fanni kans ovesuuhu traijatuil tooleil. Yks kaiffari lonsos heti pönttöön ja rupes kohkaamaan kui kliniso budjettia, kui alvuttomia jo muut puolueet, konnei korviis kropautet sillet tarttis vähän pruutat vaatimuksista. Oikee friimakkaasti se kloosus muit törsäämisestä ja trahteeras tilalle, olis korkea aika hassat rahaa jonkun pururara valoihin, ettei ihmistä tarttis siellä pimmeepäite karat rinkii. Eks Marko äijä oli höllänny, niin yks fröökynä liito paasaamaa, et siin on mul pölfästi, ku tullee fläysäämään nuukuuresti ja ruppee sit ruiskimaan rahaa purukonkeihin. Kulttuuriväki on saanut kattoo pitki hölötintä siet ja ajat. Varre ei olisko seki äijä kraappis esti valloo niil fylleil, ko o se pääkopas ja olis fölis semmoses hankkees, ko ostettas toril gruntikappaleist ja ratapölkyys pystytetty tilateos. Säästöi voitas kohnat jostakin muualta. Seuraava vahetti kronklaamisen aiheet. Pönttöö fööräs itses äijä, jota jurppi byrokratia. Se pränkkäs, että kaikki on klomppist ja klattust, kun asioitte päällä knököttää niin monta lauttakuntaa ja fiskaalia, jotka vaan prohtaa, mutta ei kyörää mitään ettiinpäin. Se mielestä ränttäis gründät joku ne työryhmä ja toimikunta funteeraamaa, mil ilveel turhat porukat voitas lempat jorpakkoon. Pöffähti Framil äijä, kun rupes mäikkäämään, että loiminen kaupunki työmailla tarvitsisi lopettaa. Silloin oli kreetuttu, että kaupunkimiehet oli jossakin seisonut kuin torpa oikeet. Hän oli itsekin flyntännyt töistä, että näkisi kuffaileeko ne siellä fletkuin koko päivä. Oli ne trönöttänyt kuin sampaat. Semmoinen peli tulee tyyriiksi, ainakin hänellä, kun oli pidätetty tilistä. Alventti punaisilla flaimuilla klompsotteli taas yksi miehepuoli hoosaamaa, ettei se mitään helppaa, kun kaupunkimiehiä vaan köpil flinautetaan. Pitäis freistat muretteriä kans. Krotattas kerran kouraa kunno palkka, et luuraajat sais aikaskuluks vahrat vaik rahoja räknäämistä. Joku ämmä rupes sen jälkeen kinnuumaan määrärahaa kakaroilla, vaivasil ja firahtaneil. Se nurvaus räväs meen sydänt niin, et me oltiin Fanni kans valla fyyrkanttisia ja meinattiin ruvet kollottamaan. Muut ei ollu moinaskaan, ne vaan nauroit. Lopet nyt filunkki, tääl joutuu pia lohjaamaan halstoopeis, ko kaikki niin oruttaa. Sama triihaaminen jatku pari tuntia. Jos joku rookas saamaa toisen laatiksi, niin kyllä se sitten seuraavassa välissä tranuttiin kölialt monneen kertaan. Salis ne luinautteli toisiispäin ja jupitti alvariis jottai. Joku olisi varmaan trumfannut toisten haturoisiikin, mut siellä ei oikein passannut. Enempi puoli niistä oli tampuuris friskottelemas ja laureeraamas omista asioistas. Me oltiin Fanni kanssa ihan naattei,
rupesi niin tainaamaan se iisuttelu. Fanni sanoi, että hän on ruukannut heittää ruumaa kaikki semmoisia, kun täällä on puhuttu. Perdais nyt edes, että ilma klaaraantus. Sitten Fanni sanoi, että hän ei meinaa äänestää tähän salliin enää kettää. Mä sanoin, että äänestät Kaisan Jesusauti. Niitä on paljon semmoisia, jotka tarvitsisi päästä edes johonkin laitokseen.